Eli terve taas vaan kaikille. Se on Megagoldlordi täällä taas. Ja tänään me reagoidaan Meganin ja Goldenin kanssa Älä naura challengeen, ja jos sä et naura, sä oot joku kivinaama jumala. Joo. Eli Meganin ja Golden, joten Joo. todellakin älä on Meganin ja Golden. Ja laittakaa kommentteihin, pitäisikö Meganin ja Goldenin tehdä oma kanava. Voin mä kyllä tehdä, jos pitää kertoa. Jos me saadaan vaikka 5 kommenttia, niin sen pitää tehdä. Tehdäänkö niin? Vaikka. Okei. Eli mä tosiaan tarkkailen tätä videota sitten, että no, eiköhän aloiteta videon pariin. Ja tosissaan tää on mun huone. Joo. Blackpillar. Anna huone tyyppi. God's gonna put a cancer in the butthole. God's gonna put a cancer So in the what? butthole of every sodomite. Every sodomite butthole will get cancer in the butthole. It'll burn and burn and burn. They won't be able to sit down because of the burning in their Tää butthole. kiinni. Dad, you're drooling a little bit. Mitä? Chin back. Oli äsken lähellä nauraa. Laittakaa like, jos Meganin ja Golden naura. Come here. No ehkä pikkusen kyllä lasketaanko se, jos mä ihan sain niistä ennen editin sen. Lasketaanko se? Ehkä. Rip toi lapsi. Miten sä voit olla noin huono? Mä niin arvasin tän. Miksi toi on sensoroitu tästä yhdessä kohtaa? Tuossa oli niin paljon järkeä. Tää on hauskaa tosiaan. Niin arvottavaa. Onpa tyhmä koira. Oh no. Tuolla on hyvä tuuri. Mä tiedän ton. Meni huutiin. Fucking kidding me. Okei. Toi on niin vaarallista. Sä oot tyhmä. Ai mä vai? Eikö se tyyppi, joka vei sun karvaa? Okei. Hukkuu nurmikkoa. Mikä typeyskoira? Silleen, älä kato enää töllöä. Onko se naurasimaan tälleen? Toi on triksat vauva. Aha. Mitkä logiikat? Miten se voi kimpoa sit seinästä suoraan sen silmään? Joku varmaan heitti sen silmään. Mitä vitsiä? Onko sulla koiralla joku ongelma? Eikö sulla oli joku juttu, minkä sä teit? Sparta! Mitä? Oh my god. Mä oon niin Lasketaanko tää nauru? Ei. Nyt, mä oon oikeesti niin huono tässä. It's either going to work Häh? or it's not. Pää kiinni. So what? Älä riko sit. Mitä mä just sanoin? Voisit kuunnella omaa isääsekö mitä? Ootko mun kanssa isä? Se on. En mä tiedä, varmaan joku lapsi. Mä haluan kokeilla uudestaan ihan vaan sen takia, että mä melkein nauroin siitä. Mä en tiedä lasketaanko, mutta Ei onnistu. Se on sit seuraava video. I sold my wife for internet connection. lasketaanko se nauru?
Joo. Oikeesti. No ei. Let me ask you all a question. Ai mieli. Mut se lasketaan silleen, että sä hävisit tän challengen. Niggas. My name's Scott Bradford. Koska mäkin hävisin tän jo kauan sitten. 20 in like December. How do we Mä dice haluaisin an vaan onion? vetää Big onion. Look koklaa at that. uudestaan. Ooh, to the good onion. Good onion is a Ei heavy mahdollista. onion. It's a 6-pound On se, onion. että So an onion with the onion is put. This is the tip of the Mä onion. tein Of the oman onion. kanavan The eteen. onion, Toi- it's not okei. the knife Sä et around saa the tehdä onion. omaa It's more kanavaa. the pepper skin of the onion. The dice an onion, an onion. Mut pitää Cut the kattoo. onion in half on the onion. Mitä and se- the Meidän onion. pitää And the sopia, onion- jos me saadaan onion with 5 onion, kommenttia onion, 2 onion, viikossa, onion, niin sit se tekee. onion. Ja jos me... Ja sitten sen pitää odottaa vielä 2 viikkoa, jos ei tuu 5 kommenttia. Koska se on rangaistus, jos ne katsojat vihaa meitä. Right here. Jos mä laitan 5 kommenttia. Ei sitä lasketa. Laitat sen YouTubeen. Laitan tämän. Aha. Ja sitten meidän pitää tehdä sellainen juttu. Tiedätkö mikä juttu? Toi oli joku shotgun kissa. No voi jummaa. Ei nyt tallesi. Mene nyt pois video, come on. Sun bestis. Nyt kun tulee tuolla. Oh my god. Mulla on jäänyt hyvä. Kuka ei näe sun hymyä? Vai onko se toi koira? No. Ja nyt sen saa Siinä oli oikein se musiikki. No vähän niin kuin otan. Luotetaan nämä kommentin. Sit siellä on jo 1. Lasketaanko se? Eikö se pitää olla fanien kommentteja? Mitä ei ole. Yesterday his campaign was bragging. It makes him a Me ei koskaan tulla hyviksi tässä. Here's my question. What kind of genius loses $1 billion in a single year? Sä et osaa editoida ja olla hyvä. Ai onks tääkin sitä videoa? Joo. Ai. Mä en tiedä miksi se meni johonkin pelivideoon. Joo, tää on pelivideo. Onko? Missä näkyy? Kun tää on siis se sama video. Niin. Mä en ymmärrä mitä hauskaa tässä on. Joku pahis vaan törmäilee seinään. Lopetetaan nyt vaan tähän ja julkaistaan sitten sen. En mä taho. Wow. Hei. Niin tosiaan meiltä loppu tilaa, et me jatketaan tätä nyt tästä. Siksi. Miksi? Am I pregnant? Am I pregnant? Am I pargant? Am I pregnant? Am I pegnate? Help? Is there a possibility that I'm pegrant? Am I pregnant or am I okay? Could I be pregonate? How do I know if I'm prengan? Can I be pregnant? Can oo get pregante? Can oo bleed while oo are pergert? Can oo down a 20-foot water slide pegnat? How can I get my GF pregnant? What happened when get Perginat? How can a 9-year-old get pregnant? Will my get pregnant? What is the best time to sex to become pregnant? Does anyone know how many teens get pregnant a year? Are these systems of being pregnant? Girlfriend ain't had periods since she got pregat. Is it possible having sex to a 8 months pregnant? If a woman has starch marks on her... Wait. If a woman has starch masks on her body, does that mean
She has been pregnant before. Period, question mark. My circle is normal, but yet I still don't get pregnant. What can I use? Period, question mark. Has anybody got pregnant by just pre-cum while using birth control? Did most you women feel pregnant before find out? I am pregnant last 5 weeks, so can I start sex? Danger ops, transient sex. Will it hurt baby top of his head? Me and my boyfriend are trying to get prefnat, and you haven't took my birth control in 12 days? 38 plus 2 weeks? Pregnant? I think my dog is Tiedätkö, miksi me ei saa pregnant. I aloittaa get videoa mitään? pregnant if No, he had a Sen takia, condom että on. meidän How long pitäisi can aloittaa Hugo be challenge, pregnant to että me get an syödään abortion? jotain I think pahaa I'm jostain. pregnant with my Jotain hirveän 14th pahaa. child. Ei kukaan anna meidän tehdä niin. Can you burn a Luigi board? High five? Yes! Barf! Barf, barf, barf! Koska meillä pitäisi olla facecam. Please stop. No. God, why? What have you done to me? My butt feels weird! Am I a cat? I'm a dog, Barf! Hey, what's going on in here? Oh, he seems mad. Oh, no. Oh, no. Oh, shit. F you. This is dog. Woof, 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 woof. Woof, bitch. Bow. Say woof again. Say woof again. Hey, Chico, what's going on? I don't know. Dad, why? Why did you make another one of these, Dad? oh my god. Shut the hell up. Okay, I'm done.